Miksi kaikkea syö juoda pullo? Miksi mun pitää aina työtä käsi sinne? Mä en oo työntänyt. En mäkään. Kauhea ihminen. Tyyppiä tämä. Missä? Kongia. Kong. Mä oon juonut 15 senttiä. En mä kanna. Ole kiltti. Ei mä kanna jo tätä. Kaa energiaa. Mä kanna jo tätä. Niin hyvä. Mä aina juon energiaa. Pidä sä sitä. Sä tykkää tuoksuilusta. Joo. Ellei sä voit olla. Mä kuvan tässä ja sä voit olla tällä. Tää on vähän pitkä. Hyi. Mistä sä oot saanut ton? Paljon sä oot juonut? Milloin? Mitä milloin? Se oli kysymys. Mä oon ainakin viikossa pari kolme. Oikeesti? No. Oot tosissas. No, onks kiva ryyppää sinne? Onks sä juoppaa? Joka juo vaan energiaan King Kong juomaa. Okay. Siellä on loukkaantunut Hessu ja loukkaantunut joku pikku ukkeli, joka hakkaa aina kaikkia kotona. Missä? Autolla vai? Missä kohtaa? Missä mä en näe? Aha. Pullot piiloo. Häh? Mä tiedän. Moi. Mä sanoin sulle moi. Moikka. Joo. Ei sinne mahtuisi mitään. Roskis on täällä nää kakkapusseja päällä. Hei lapsi, älä tipu. Mä haluan haistaa energiaa. En mä juo energiaa juomia. Juoksä energiaa juomia? Joo. Mä en juo. Sonja, älä rikosta panttipulloa. Hyvin vatun hyttynen. Oli. Arvaa. Siis noi näyttää murkkukasoilta noi tossa. Toi pino tossa näin. Roskis. Katotaan sitä. No hyi, siellä oli kakkapussi. Roskis. Onks mikä? Tätä kirjasarjaa. Niin. Se on kirjo. Ajatteliks lukee energiajuoman äärellä? Ei sika hyvä. Elsa lukee näitten sarjan. Näitä siis montaa sarjaa. Onks tää, se? Tää on 13. Niin, tää on 13. Tää on niin Anne täällä jo nyt. Elsalla on niin 64. Se on lojunut täällä eilisessä asti. En tiedä milloin on ilmestynyt pöydällä. Tai jos mulla on sopiva kirja. Mä tykkään täällä siis kirjoista. Ota. Niin ota, kun tää nyt rikkinäinen. Mä en ota, kun tää on rikkinäinen. Ja märkä. No, sen voi kuivata. Se on ollut ulkona yön, kelaa sitä. Ilmaisen kirjan. Saisit ilmaisen kirjan, jos ottailit. Tässä on kansi. Ei sun sitä kantta välttämättä tarvittaa mukaan. Täällä sen mä kannan. Niin, semmosena kannat. Tätä voi tolleen. No ei oo ottaa. Okei. Okay. Saanko repiä? Et saa, kun se on varmaan jonkun kirjailla.
Niin, miksi mä voisin sit ottaa tän? Koska se lojuu ulkona. Oletteko se pidät tän? Häh? Voidaan. Siis se kannattaa. No ei, kun sä voit viedä sen sisällä. Siinä on hölmö ihminen. Ei hölmö, vaan holmo. Ellei sä oot holmo ihminen. Onks se mitään? Tyyppi kattoo roskikseen. Ei siellä ollut mitään. En näytä kotiosoitetta. Menikö Sonja sisään? Meni. Meni vaan. Kiva tieto. Ovi auki! Tässä tulee töltti. Nyt täällä voi käyttää sitä lamppua. Heippa. Hei hei. Heippa. Oli mukava tavata. Vilkuta videolle. Moikka. Vilkuta, vilkuta. Hei hei. Sinne hän lähti. Ja näin päättyy ystävysten seikkailu. Trio palaa jälleen. En tiedä mitä puhun nyt. Okei. Video on loppunut tähän. Mihin se panttipallo meni? Odottakaa, mulla on nyt pieniä ongelmia. Mihin yllätti panttipallo? Mä oon tossa. King Kongit. Mä näytin takakameraa. King Kongit menevät panttiin. Ei kun mitään pussiin. Kiitos kun katsoit videon, tilaa kanava ja mun kaveri tuntee mut sillä, että mä kuvaan aina videoita. Jos katsot tämän, niin mä en kuvaa aina videoita. Se on mun duuni, se on mun harrastus. Kuvataan videoita siis. Mut kiitos kun katsoit videon. Se olisi tältä erää tässä, ja mä lisään tähän vikaksi vaikka klipin siitä, kun Elle huusi likeputous. Mut joo, moikka ja tilaa kanava, tykkää videosta. Ja mä en tiedä, mitä mä lupasin 800 tilaajan kunniaksi, mutta no joo, joku voi muistuttaa, että se on kameli siis aasi. Mutta joo, moikkaa!